Moi! Mä oon Heikki Unitosta ja tänään puhutaan vähän trikkauksen aloittamisesta. Ensin voidaan puhua vähän turvallisuudesta. Loppujen lopuksi trikkaus ei ole kauhean vaarallinen laji, jos sitä tekee oikein. Nyt näette, me ollaan täällä Tampereen Nääshallissa tatami-alustalla, jossa me reenataan useasti talvella ja kesälläkin. Koska tatamit on pehmeitä, ne pitää ja niillä reenaaminen on turvallisempaa, joten aluksi kannattaa etsiä joku sellainen paikka, jossa voi harrastaa tätä lajia. Mieluiten joku kaveri, jonka kanssa tehdä sitä. Se on silloin paljon mukavampaa. Tämän videosarjan tarkoituksena on antaa kaikille teille mahdollisuus oppia trikkejä suomen kielellä, koska vaikka tutoriaaleja on paljon englanniksi, niitä kannattaa katsoa, niin on aina mukavampi oppia tietysti omalla äidinkielellään. Ensimmäinen trikki, mikä me käydään läpi, on tornado kick, joka on niin kuin peruspotku, ensimmäinen potkutrikki. Aika helppo, mutta sen hiominen täydelliseksi vie tosi paljon aikaa. Että siis niin kuin yksinkertaisena trikkinä myös niin kuin todella käyttökelpoinen komboissa. Näytän ensin yhden esimerkin. Eli ensimmäinen homma. Otetaan tällainen ihan normaali stanse. Ja lähdetään hakemaan vauhtia käsillä ja yläkroppalla täältä oikealta. Eli oikealle paino, kädet alas. Sen jälkeen ruvetaan siirtämään käsiä vauhdilla suoraan sivulle. Eli alas, kädet suoraan sivulle ja oikea jalka lähtee astumaan tänne. Eli ihan alusta. Paino, kädet ja oikea jalka astuu. Paino, kädet ja oikea jalka astuu. Sen jälkeen, kun oikea jalka on astunut, heitetään vasen jalka koukussa ylöspäin. Sillä saadaan voimaa ja ponnistusta ylöspäin. Eli alusta, paino oikealle, kädet, polvi ylös. Ja sitten kun polvi nousee ylös, niin hypätään ja potkaistaan oikealla jalalla. Eli paino, kädet, polvi ja potku. Tärkeintä tässä liikkeessä on se, että haetaan täältä vauhti. Tehdään nopea setuppi ja tehdään se alkutyö, niin se itse potku tulee helposti perässä. Ja niin kuin kaikki asiat, tämäkin paranee vaan harjoittelemalla, joten palaamisiin.